Oh!
Thank you.
Thank you.
Hey!
vähän. Thank you.
Pitää sanoa, että se ei tule asiaan. Vittu! Tasa, leikon! Joo, leikon!
hyökkäsi heiton jälkeen, se oli neljäs virhe. Meillä ei ole Thank you.
Thank you.
sinne Yeah.
Se on omia virheitä oma.
ensimmäinen, joka saa pallon Osmanin toisen kierrän. Siitä. On tuo ihan pikkasen eri. Se on vähän eri. Missä vaiheessa toinen tuli täällä selvästi? Se yritti palloa, se on ollut pelkkä virhe silloin. Kannattaisi opetella aikainen säännöt ja sit tulla tänne sanoa jotain. Enemmän kuulta sinä tuolla. Mitä se lopetti? Tähänkään liian kuumana. Aivan, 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 aiv